Taas lähdetään taistelemaan avaruusasisteja vastaan. Xenotrettiä. Bastion Dilly with the CDF here. Received confirmation that the supply ship made it through safely. CDF could use more pilots like you. Signing off. Quick update to let you know that we've had our first supply base. Let's keep those supplies coming. Dilly out. Näillä ihmisillä menee kohtuullisen hyvin. Good to have you here. Before you get started, check in with medical down on the rest stop. Want to have your information sorted if the worst happens and we need to revive you. En käy huoltoasemalla, koska on kaikki kova tuossa mikrotekillä nyt, niin... Operation against Xenothreat. The javelin's in the process of being restocked. Ei enää vielä tarvii aika paljon tavaraa täällä. Lost contact with some of the supply ships somewhere nearby. You'll need to scan for the debris, then retrieve any supply crates that may have survived the attack. Keep an eye out for Xenothreat, though. It might still be around. Muita pelaajia paikalla. Siinä on ovelasti parkkeerattu. Alus tosiaan. Contact, contact. Xenothreat Idris is on site.
been getting reports that Xenothreat are hiding out on some of the wrecks. I hope you scan, so you know what you're walking into. I've been hearing that Xenothreat's been offloading through the cargo bay. They must have rigged up something to open the door. Might be helpful if you're looking for a way out. Tää ääninäyttelijähän itse asiassa pelaa itse Star Citizenia myös ja striimaa Twitchissä. Aikaräjähteisiä. Ilmanen ase. Not sure if you've transported Zeta Prolonide before, but make sure you deliver it to Jericho quick. If that timer on the box runs out, the mineral's useless. Okay, se oli aika sytyteinen. Word of warning, Diluthramex becomes violently unstable when in quantum travel, so you'll need to use conventional engines to get it back to Jericho. Stropticom, they're about halfway full. Gun hit on the javelin. Vaan helposti räjähtävää. Xenothreat just blasted the javelin with their Idris. Miks meillä on siellä yhtään porukkaa puolustamisesta. Avaruuden muuttomiehet. Tätä ei muuten hirveästi tarvi, niin se on valmis. Täydennys.
afraid I'm making a break for it. Sitä. Joku yrittää auttaa, niin vaan peruutusvaihde päälle. Ouch. Okei. Okay. Tänään lähtee pois. Just got word a supply ship was taken out. Friendly supply ship destroyed. Ei ollut ihan meidän vartio. Aika nopeasti. Nää on tyhjänä. Mulla ei ollut lataamassa yhtään. Tota ei saa tulla liikaa. Tää tuntuu itse asiassa nyt toimimaan vähän paremmin kuin aikaisemmin. Tää on kolmas versio tästä tapahtumasta nyt.
Let's see how you like this. Son of a bitch! No threat to worry about. Yeah, I see Dooley here. Need more Acrylaplex. Navy says they haven't been getting shipments of that. Se on raskaampi hävittäjä. Se oli oma. En tiedä minkä takia se näytti punaisena se. Raskas hävittää. Ja kun kuvitellaan, että ekalla kerralla oli semmoista slideshowta, niin nyt tää itse asiassa huomattavasti mukavammin. Less no threat to worry about.
what I'd like to see. Ja sama alus kaiken lisäksi. No. Toinen yrittää telakoitua, niin... Tyrkiitä käytöstä. Ja taistellaan vielä. Täällä on hyvä panssari. No,
Ai niin joo, tässähän saa. Saa tavaraa tosiaan mukaan kanssa. Ruumiin ryöstö vuonna 3000. Julie with the CDF? If you can, prioritize Acrylplex when you're out scavenging. Navy needs a lot more of that. Okei. Niin joo, täytyy vaan krepätä. Okei. En halua tulla päälle, niin on. Ouch. Laskeutuminen naamalleen. Paljon näistä on aikaa? Niitä tulee taas. Contact.
takas laskeutuminen. Tämä näyttää tuntuisi siltä, että tämä toimii nyt paremmin kuin aikaisempina kertoina. Mutta sen saa nähdä jää nähtäväksi, nimittäin tässähän oli aikaisemmin ongelmia nyt sen kanssa, että se ei halunnut hyväksyä mun lasteen. There's a cargo terminal over there that should sort you out. Ei se raha, mut se, että tää on lampi. Erinomaista. See you around. Need fighters scramble to support some supply ships inbound to Jericho.
Oho. Oh, se taas sitten sinne pukee. Penkillä istumisesta tuli suuri vyöleisti. Mä kyllä pysäytän tän aluksen. This is Julie with the CDF. Navy just sent a comm to say that the supply ship just made the drop at Jericho. Thanks for the help. Over and out. We've got the minimum amount of Zeta Polonide requested. Received confirmation that the Navy has received a full stock of Acryloplex. Efforts should be focused on completing the other supply runs. Okay. Here's a status update. The station said they're full up on Diluthramex. We got a good flow of supplies coming in. Navy's almost got everything they need. Just got a comm from the Navy. They've got all the supplies they need for now. Over and out. Hyvä homma. Due to increased xenothreat activity, the Navy is requesting support from any available CDF recruits. Quantum drive is now on. Quantum drive is now off. Please proceed to assigned landing bay. Landing gear down. Landing complete. Have a pleasant stay. Hyvä, että hän on hyvä lopettaa.